No joo, morjesta. Rengasprojektia ajattelin kokeilla, että nyt kun toi vanha on tuosta pojies, toi 18434 ristikudoskummi, sisäkummi on putsattu ja pitäisi toi 18434 eli vyörengas muljauttaa tuohon vanteelle. Niin tälle kotikonstein, että tuleeko tästä mitä. Se nähdään kohta varmaankin. Tästä voi tulla vähän pitkä kuvaussessio, mutta katsotaan. Ja nyt pitäis toi pyörimissuunta olla kerran tää. Eikö nyt tuo rengas on kyllä äijin päin? Eikö? Voi helvetti. Onko tolla ei ole koko? Muuta puhelinen kuin muutama rengasrauta ja 1,5 kiloa. Ja kasvaa. Syvälle tuota. Toiset rengat. Thank you.
Ja kun mitään liukasta nuljuu, ei voi laittaa, että mataliin paineen kun ajetaan, niin ettei lähde rengas pyörin vanteella. Ai perkele. Vanha ristikudoskummi irti ostossa oli aika eläinen. No niin, nyt se on tietysti pittu väärinpäin siinä. Saatana. Joo. Voi vitun 16. Siis venttiilitappi tuo alapuolella.